Volvon nopea käyttöopastus. Tää on nyt vaikka ensimmäisenä polttoainetankki. Löytynee täältä. Sinne menee dieseliä. Sitten konehuoneesta moottoriöljyt. Tuon viivan yläreunaan öljyn taso. Sitten hydrauliikkaöljy. Ottaa tää suoja pois tästä edestä. Lähtee noin. Tuosta lisätään hydrauliikkaöljyä. Ja tuolla näkyy 2 silmää. Niin periaatteessa riittää, että toi alempi silmä on kirkkaana öljystä. Ja nyt tällä hetkellä molemmat silmät eivät ole laittaa. Sitten kauhan lukitus pelaa täältä. Elikkä tämä kun sojottaa ylöspäin, toimii lukot. Sitten kun tämä hanan kääntää itteenpäin, tulee näille liittimille paine, jolloin voidaan käyttää esimerkiksi sitä pihtikauhaa. Tai sitten kun tähän tulee nyt piikkikin mukana, niin pystyy niiden leveyttä säätämään. Elikkä yläasennossa toimii lukot. Ja niiden käyttövipu. Löytyy tästä joikkarin vierestä. Elikkä muistaakseni eteenpäin aukee ja taakse menee kiinni. Sitten kun on lukossa niin ja halutaan esimerkiksi käyttää niitä pihtejä, niin käydään vääntämässä kraana sieltä edestä kiinni, jolloin saadaan ne pihdit toimii. Kuormaaja toimii normaalisti tästä, nostolasku, kallistus. Suunnan vaihdin taakse, eteen, vaihteet 1, 2. Valot, työvalot eteen, taakse. Nää ei ole toiminnassa. Sitten siellä on peruslämmönsäätö sun muut. Ja itse asiassa tuulilasin pyyhkiä toimii tuosta wipstakkelista. Ja normaalisti käyntiin vaan odotellaan, että se hehkuttelee. Sitten vaan vääntää avaimesta tulille. Ja käsijarru on täällä. Ja normaalisti kaasu ja jarru avaimesta sammuu. Sitten päävirtakytkin löytynee täältä konepellin alta tosta. Voi käyttää aina, jättää yöksi nollille, niin ei tuu mitään tulivaloriskiä tai mitään, jos joskus jotain sattuu. Ei näistä tiedä. Moottoriöljy lisätään tuosta. Sitä voi laittaa samaa moottoriöljyä kuin Valtrassa. Ja hydrauliikkaöljy oli sitä, mitä on siihen nykyiseenkin Volvoon pistetty, mikä siellä on. Ja hälytin neste on, korkki on tuolla. Pääsee vähän helpommin, kun ottaa tän sivun irti, mutta sinne nyt ei tarvitse tuskinpa heti mennä katsomaan, kun siellä on nestetty. Eipä siinä varmaan muuta ihmeempää. Nippoja ei juurikaan tarvitse rasvata, koska tässä on automaattirasvari, niin ei tarvitse niistä ressata sen paremmin. Semmonen.